No terve, posilo. Juhannus lähestyy. Ei muuta kuin hankkia lippis päähän ja handeli ostamaan älyttömän paljon viinaa, ettei vaan lopu kesken. Muista ottaa hampparikärryt mukaan, ettei sun nivustyrä taas repee. Sitten ei muuta kuin teltta, tuolit, grilli, makkara ja perheauto ja jonottamaan maantielle juhannusruuhkaa. Keskimääräinen jonotusaika noin 6 tuntia. Voi perkele! Kehä 3 kohdalla pamahtaa jo armoton vitutus päälle ja loppumatka onkin mykkäkouluun. No, vihdoin ja viimein sä pääset sinne mökille. Ei kun kaksin käsin lapioimaan viinaa naamaa. Ja sit lataat sitä kuvottavaa muijaa oikein urakalla turpaa ja haukut ne kakarat, eiks niin? Saatanaako nalkutti koko tulomatka? Sit saunan lämmitykseen, joha. Sillä aikaa kun sauna lämpii, niin voisit vierailla naapurissa järven toisella puolella. Mut varmista ensin, että promillet on ainakin 1,5 ennen kuin lähet veneellä. Sehän on se minimiraja, eiks joo? Ja sit pidä huolta, ettei siinä saatana peltibusterissa oo pelastusliivejä. Niitähän ei kovat jätkät käytä. Mieluummin kiviä taskuun ja repullinen viinaa mukaan, niin eiköhän se siitä. Saadaan taas ne pakolliset 20 hukkunutta tällekin juhannukselle. No, ei kun repimään sitä Arkkimedestä käyntiin ja nokka kohti naapuria. Ja saatana kuvotus! Muista välillä kustan laida yli ja seisaltaa totta kai. Kun olet päässyt sinne naapuriin, niin tunnelman keventämiseksi voisit ekaks potkia grillin nuri, sit käyt kusella niitten kaivoa, ja jos ylipäätänsä tulee jotain pientäkin kommenttia, niin ei kun lataat niitäkin vaan turpaa ja toivottelet hyvää kesänjatkoa. No, takas saunan lämmitykseen. Ja jos muija on alkanut virkoamaan, niin ei kun pari vasuria heti suoraan postilaatikkoon, niin eiköhän se siitä tokene. Saatanan nalkuttaja. No sun ajatus liikkuu jo tietysti juhannuskokossa, mut tollanen viinalla täytetty turvennuija on sen verran räjäytysherkkää kamaa, niin että voidaan unohtaa koko juttu. Heittele ennemmin tikkaa siihen paskahuusiseinään, jos olevaan tauluun. Ja sit sä voisit pikkuhiljaa alkaa vaikka sammuu. Kellohan on jo kohta 10. Ja aamulla, jos tästä reissusta oot selvinnyt hengissä ja peilistä näkyy sellainen saatana eltaantuneen näköinen hyönän oksennus, niin yllätys, se ootkin sinä. Voi perkele. Nyt vois vähän tietysti yrittää sovitella ja selitellä, ettei muista mitään ja tähän rataan. Mut kun ei se me kummikaan läpi, niin ei muuta kuin kossumukin kanssa hampaita tiskaamaan ja sama rumba uusiksi. Ja suosio on huipussaan. Ei kun hyvää lomaa. Äläkä paskahousu lannistu. On se juhannus taas ensikin vuonna.